Mitä? Messa paladini. Vittu, tapas se pala. Tää kuole nyt perkele. Vittu taas. Todella lähellä. Nyt kuolee paladin. Joo, samani ei kuollut vielä. Paladin kuoli. Joo, samani kuolee. Toi oli aika isolla olla. Huhhuh, nyt meni hyvä. Nyt meni hyvin splitti. Eikä sä pidetty vielä hyvin hengissä. Ei se paladin hilannut yhtään itteensä. Mä hakkasin sitä varmaan joku tunnin vaan sen tolpan päällä. Ei kukaan tullut tekemään mulle mitään. Joo, se oli vähän mun mielestä niin mukaan, kun ne antoi sun vaan pyöstä sitä.